Elämysseteli on iäkkäille, jotka ovat palvelukodissa tai kotihoidon piirissä. Ja se on vuosittain jaettava matkaseteli, jolla pääsee reissaamaan esimerkiksi rantalomalle, maatilamatkalle, kaupunkilomalle, luontoretkelle ja muihin kohteisiin. Ja kohteet on suunniteltu niin, että vanhukset pääsee joka paikkaan myös sängyllä ja turvallisesti. Ja näin kaikille on mahdollisuus matkustaa kunnosta riippumatta. Kohteissa on oma hoitohenkilökunta. Rakentamisessa voitaisiin käyttää opiskelijoita ja vapaaehtoisia ja suunnittelemisessa myös. Lahjoituksia voisi ottaa vastaan niin rahallisesti kuin materiaaleissakin. Ja yhteistyökumppaneita voisi kysyä esimerkiksi RAY tai Veikkaus. Ja mainostaa tätä voisi yleisesti, niin kuin matkoja muutenkin. Ja esimerkiksi tästä palvelukodista nuo hoitomaksut voisi mennä siitä matkan ajalta, ettei tarvitse maksaa palvelukotiin, vaan voi maksaa kohteeseen. Matkalle voisi lähteä myös yhdessä ystävän kanssa. Ja tähän vaadittaisiin, että tehtäisiin moniammatillinen yleisarvio potilaan tilasta, että onko varmasti myös turvallista lähteä. Ja pääpointteina olisi viihtyvyys ja se ympäristö, ja se, että saa tehdä ihan omaan tahtiin kaikki jutut, syömiset ja muut. Ja mahdollisuus esimerkiksi käydä ravintolassa, kylpylässä tai muualla.